Hyvä katsoja. Aha, siinä nähtiin vähän seinien läpi. Tervetuloa. Earl Phelps, a shooting at the 111 Club, 6232 Hollywood Boulevard. Sounds like a homicide beef. Two of the dead guys caught in the crossfire were carrying Army surplus morphine. Get over there before homicide tramples all over the place. We already cleared that up. Judge in Pasadena took the big sleep yesterday. He had a personal stash of 20 cigarettes. Nice. Appears we didn't get all of it. Se jutki tiesi laadun päälle. Tosiaan, tervetuloa. Noire jatkuu. Ajattelin, että tuossa hetken aikaa istuttu kaikessa hiljaisuudessa tuossa, mutta emme istuneet. Eikä se auta, kun lähtee vaan seuraavaa keissiä solvettamaan tässä. Ja Everyone has their vices. Even you, Phelps. Ja minun muistin ymmärryksen mukaan niin tämä on nyt sitten Visedeskin viimeinen keissi. Että katsotaan minkä näköinen finaali sitten tälle deskille saadaan. Ja mihinkä deskiin sitä sen jälkeen joudutaan. Tässähän on useampi eri deski, jossa kaikissa on omat tehtävänsä. Mä tulin taas väärästä ovesta. Mä en osaa muistaa ulkoa tätä uutta Police Stationia kyllä niin laisinkaan. Mutta hei, ne saat ajaa. Että jotkut asiat eivät muutu koskaan. Tämä on yksi niistä. 111 klubille mennä. Mikälainen? Onkohan hauska klubi? Roy Earlen tyyppisille Parker and hahmoille. Green are going toe to toe for the top job. There's a change in the wind. About time. This wind will be like a tornado, Phelps. Parker's got a puritanical streak. You never know we'll get swept up in a thing like that. Se on justiinsa kuulen näin. Ei mitään mistä puhuitte, mutta ei se haittaa. Ei se haittaa mitään. Mitähän täältä löytyy? 3 ruumista nyt kai ilmeisesti ainakin. Siinä lähti pinkkeri jo menee, sitä ei kerätä edes jututtaa. Niin. Bukowski. Phelps. Back again. Hei. We're here about the morphine. Over by the bandstand. You can see what's left of the owner, Eddie McGoldrick, 26, former Marine. I know Eddie McGoldrick. He was a non-com in my old unit. I'm sorry to hear that, Cole. Waitress said he recently came into some money and bought the club. Who are the other Vics? 2 musicians, Biddleston and Bo. And get this, they used to be in a 4-piece, but the trombone player and the drummer OD'd. Don't tell me. Lamont and Tyree? We've met the rest of the band. Now they're a no-piece. Nice. You mind if we take a look around? Be my guest. You might want a word with the hostess, too. I'll keep her company until you're ready. No, myöhän kuule tutkitaan ja myöhän kuule jututetaan ja... Pahan näköinen meininki kyllä. Certainly sends a message. Kovilla on ammuttu, kovat on ollut kyllä piipussa. Mitäs täältä löytyy? Röökiaski. Tuskin liittyy mihinkään. Ei, Karrut Herssihan siellä puhuu. Mitä itse? Ootko löytänyt mitään hauskaa? You'll have my report when it's ready. Right now, you want to be examining evidence. Älä muuta sanoa, joo. Bad luck, Eddie. Okinawa couldn't kill you, but knowing the wrong people in this city. Onkohan tää tuttu niistä kutskeneista joistain? Nyt osaa nopeasti sanoa. Lopetetaan nyt se käden tutkiminen, kun ei siinä kädessä ole mitään. Eikä ole tässäkään. Stoinks. No taskut sen sijaan, ne on kiinnostavia. Ei mitään. Toinen tasku. Ei mitään. Kasvot. Ei mitään. Ei mitään. Ei mitään. No täällä on makaa ruumis. Mitäs safessa on? Oho. They didn't even try to crack the safe. Jännä juttu. Sitten menemme takaisin kai tänne. Tuntuu, että tää on varmaan se vähän niinku se, missä on kaikki pääactionit tapahtuu. Joo. Kyllä me jutellaan ennen pitkään.
kaikilla on aikansa. Oho. Tää on tää sama kaljapullo, joka löytyy siis tää on tää perkeleen vihreä kaljapullo löytyy kyllä niinku joka keissistä, että jotain tämä peli yrittää kertoa minulle. Tuli tikkuja. Näitä ei olekaan nyt muutamaa keissiin näkynyt, sillä ei varmaan ole mitään tarvetta mihinkään. Meillä oli taas vihreä kaljapullo. Mikäs matkalaukku täällä? Niin täällä on soittin. Custom case. Someone cared for this instrument. Miksi näitä voi nostaa? Aha, joku naksahti. Aha. Neat trick. Case must have cost more than the trumpet. No niin, luultavasti. Tää on tämmönen vetomiehen, kun täällähän on kiristysnauhaa ja We should follow up on the musician angle. ja sitten on syrettejä löytyy. He kept his stash close at hand. Se oli hauska se. Jaha, seuraava ruumis. Katsotaan, miten ei mene narmoja sillä on naamassa, mutta se taitaa olla vaan, olisiko se vaan pertä. Mitäs sulla on taskuissa? No niin. Morphiiniahan täältä löytyy. Coming from what's left in circulation. Täällä taskussa ei oo mitään. Tässä käsissä ei oo varmaan kans mitään. Turhaa klikkasin väärään paikkaan. Mitäs täällä on? Nothing. Entäs täällä toisessa kädessä? Ei sieltä. Entäs tää? Ei sieltä. Semmoisen tämä peli olisi kyllä vaatinut, että se olisi näissä tilanteissa vähän highlightannut paremmin, että mitä hän meinaa seuraavana katsoa, kun näissä on aina tämmöiset transitiot, että kun tullaan ja mennään tuolta, niin semmoista olisi ehkä näin niin kuin jälkikäteen kaivannut, mutta kaikkea ei voi saada. Mitäs täältä löytyy? Röökiä on ainakin jonkun verran. Army surplus again. McGoldrick must have been moving contraband through the club. Dozen packs to a carton. 100 cartons or more. Looks like a couple of months' supply. No, kähän röökiä pitää olla. On muuten mitään, mutta aika monset kovaa aseistusta on tässä baarissa kyllä. Never fired. Haven't been degreased yet. We could check on the serial numbers. Is this guy hunting for bear? Look at these things. They're BARs. You get the odd guy who sneaks one of them home from the war. How did he get 3 of them? Army surplus morphine, Army surplus weapons, Army surplus valors. Sound familiar? We should get back to the station and check the details of what exactly was lifted from that ship. Älä muuta sanoa, joo. Niin piti heittää tuohon läppää, että kun hän kysyi, että miten yksi saa 3 weaponsia tuotua, jos yhdessäkin on hommaa, niin ehkä hän kävi vain 3 eri sodassa. Puhutaan nyt tälle I'm mimmille. Detective Phelps, Administrative Vice Squad. Welcome to the 111 Club, Detective. Feels like I've had half the LAPD in here today already. No niin, kerropas nyt, että what did you see? Any idea who did the shooting? No idea. It was my day off. If I had been here, honey, I'd be full of holes just like the others. You are lying! You want to level with me, miss, before we start taking an interest in you. This place has been on the slide for years. Eddie turns up, buys the club, then we start getting visits from tough guys. Next thing you know, we have the St. Valentine's Day massacre.
Are you getting the picture? No. Tell us about Eddie. Eddie didn't know a thing about running a nightclub. He came into some money and waltzed in and bought the place. The previous owner thought all his Christmases had come at once. Puhuu totta. Where do you think he got the money? My guess was that he was selling the sort of quality product that you don't need to advertise. Thank you for your help, ma'am. Eddie was in over his head, but he was a decent boss. Now he's dead. Dead, I tell you. No, onko selvinnyt mitään? Phelps, work the morphine angle. I'll work the stiff. Niin myös sitten tehdään. Mitäs karrut, hers? Onko löytynyt mitään hauskaa? Find anything interesting? Sitä minua olin kysymässä sinulta. Anteeksi vaan. Roy Earl, nyt lähdetään helvettiin täältä. Lähdetään sinne, mikä helvetin seuraavalle klubille, joku Blue Balls klubi. Can you drive to this one? Blue Room. Do we know where we're going? Kyllä tiedämme. Ja sinä ajat saatana. Sanoin, että sinä ajat saatana. You can drive. Minkään näköinen klubi siellä on ja kuinkahan monta ruumista sieltä löytyy. Selvinnee nyt. Niin tämähän on tämä paikka, missä käytiin niissä kutskeneissa. Täällä se Cole Phelps käy sitä mimmiä, sitä ihme Elsaa aina lähettämässä ja vokottelemassa. Onko hiljasta? I check coats. That's all I get paid to do. Törkeää. Täällähän ne harjoittelee. Elsa ja pojat. Take a break, boys. We would like them to stay, Miss Lickman. We're making inquiries into the recent deaths of 4 musicians. Since when have the police cared about dead black men? Good point. We don't. Lähän nyt. What we care about is 2 tons of Army surplus morphine showing up on the street. If you care about working in this town, you better give me something on Hiddleston and Bowe, or their knucklehead buddies Tyree and Lamont. And this is your idea of making inquiries under Sturmführer? I've told you 1,000 times about speaking that German gibberish Yeah. with me, Elsa. Roy, how about you get a drink while I see this? Roy lyö taas. No oli jotain historiaa tuolla Roilla ja tuolla mammalla. Roy on varmaan koittanut Will you sit down? vokotella sitä, mutta ei tämä nainen ei lämmennyt noin You know what he's capable of. Ask your questions, head officer. You have work to do. noin mäntille ukolle, että mutta Cole Phelps, kun se on niin herkkä. People are dying of overdoses. If you know anything about it, you need to tell me. I can't help you. A lot of cats are into the thing. There's nothing special about your boys. You can do this the easy way with me, or I can call my partner back over. I can assure you he's a lot less sensitive. You think your threats frighten me? Black man don't supply nothing. You think there's a black man in this town holding on to 2 tons of morphine? He'd be dead in a minute. White man supplies, black man buys. My partner mentioned a couple of names. You recognize them? I have no idea what you're talking about. No kyllä sinä ne tunsit, kun nehän oli tuossa bändissä. The only way you're going to get rid of me is to give me an answer. I knew Cornell. We worked together a few years ago. He loved the music, but the music didn't love him. Hän oli paska soittaa. It means that he just wasn't that good. He was a sad, lonely cat. Boys, take 5 minutes, please. I need to have a private word with the officer. Vähän private wordia officerin kanssa. Why do you Näytä ask the tissit. police talking about a subject that could have them jailed? Drugs are against the law, Elsa. And you're so full of courage, you have never felt ashamed. This is getting us nowhere. Do you think you'll win your war against narcotics? It's not my war. It's against the law. My job is to prosecute the laws of this city. Do you think you can stop people from needing drugs, detective? I'm asking the questions here. Then why do you come to me with your stupid questions? You know who controls the drugs in this city. It's not enough to just survive, Elsa. You have to try and make the world a better place. Brave words.
and very noble. But words are just words, Cole Phelps. She's right. We need to pay a visit to the mixer. Cohen? Do you know where to find him? Kai ton This time of tietää. day, you'll find him holding court at the Macambo. He can wait. Something I need to be sure of. Give me till tomorrow morning. Cole, Don't do anything I wouldn't do, partner. niinpä. Cole Phelps ihan vähän after dinnerille tämän mamman kanssa. Cole Phelps on kyllä aikamoinen creeperi, kun nyt sitten seurataan tätä Elsaa tänne luultavasti hänen kotiinsa ja sitten jos siellä suoritetaan joku tämmönen aviorikos, niin onhan siinä sitten miettimistä. Mutta minkä se Cole Phelps mahtaa, kun jos ei se ole niinku päässyt bust a nut pitkään aikaan, niin se on sitten man's got to do what the man's got to do. Painakehan nyt kaasua, kun Cole Phelpsillä säkit räjähtää kohta. Hänen pitää päästä haureutta harrastamaan, niin ei tämä nyt käy tämmönen hidastelu päällä. Jaha. Move in. At risk losing the trail. Oi Cole Phelps, mitä sinä olet tekemässä, sekin idiootti. Tämä on kyllä fiktiota, jos oikeassa maailmassa tuolle ei jotain mimmiä kriippaisi, niin sais nehän vetäis lättyä. Tuommoisia saatana perässä kulkijoita. Hehe. Cop, this is Cole Phelps. I'm here on a business call. I forgot to ask some question. No niin. Here we go, boys. Roy Early täällä. Seurasi ja odotteli, että mitä kävi. Mut hän voi blackmailata Colea sitten minkä haluaa. On jotain historiaa tuolla Roilla on tuon Elsan kanssa. Mompako klubi. Täällä on sitten Miki Cohen se. LAPD, we're looking for Mayor Cohen. I believe he has lunch here. There's not going to be any trouble, is there? Which table? Number 3, if you'll follow me. So, you gonna see your married man again? Onpas täällä pimeät paikat. That's one heck of a Sunday. LAPD, we have some questions Hi, regarding... Mickey. How's it hanging? Fine. Just fine, Roy. I see you brought Iga Beaver along. Hope he's not going to put the shakes on me again. Cole Phelps, Mickey Cohen. Good afternoon. He has manners. Aren't you a little green for this kid? Meet Johnny Stompanato, Cole. He has the biggest schlong in Hollywood and the smallest gun. Or maybe that's the other way around. I can never quite remember. You're a funny guy, Roy. Haven't I always said what a funny guy Roy is?
Why do you think I'm funny? How Poor the fuck am Johnny. I funny? He's the dark sensitive type. He's a serviceman too, Cole. Johnny was at Okinawa. You were in the crotch? 6th Marines. The lieutenant who won the Silver Star up on Sugarloaf. I've heard of you. Something like that. All right, have we finished flirting? You got something to discuss, Roy? Or are you going to stand Meillä around on niin paljon beating the meat while my yhteistä lunch nyt, gets että eihän cold? minä voi enää tätä kuulustella. Do I need my lawyer? Et sinä tarvitse lawyeria. You need a shrink. Your brother-in-law, Lenny Finkelstein, was selling stolen morphine. He had 1/3 of the shipment. Old news, kid. I don't know anything about what Lenny was up to. Nää nyt puhuu paskaa. So I'm supposed to believe that you don't know what happened to the rest of the shipment. Lenny, God rest his soul, was a moron. He was family, though, and I haven't made a beef about that, so count yourself lucky, kid. The H is a filthy habit. I don't condone it. The simple solution would be to have all the dope fiends put down. So you don't know where he got the morphine? Kid, ask a question you might get an answer to. Uskomattomia vastauksia You saadaan believe there's taas. a link between a Uskomattomia group of kysymyksiä. Marines and the morphine stolen from the SS Coolidge. One of those Marines was shot to death in a club last night. I wouldn't know anything about that. No etpä tietenkään, niin eihän se mistään mitään tiedä muutenkaan. So you haven't heard anything about what happened at the 111 Club? What can I say, kid? I'm shocked that in the land of opportunity, Uncle Sam's finest feel the need to resort to crime. It's a dangerous business. I can attest to that. I'd recommend they get out of the life. Quickly. A few Negroes saying goodbye on the sidewalk will never make the papers, Mickey. But we had a judge in Pasadena say adios the other day. Prominent white people popping their clogs makes everyone nervous. You know dope has never been my thing, Roy. It's always been for schmendricks like Jack D and Jimmy Utley. But I'll ask around and I'll get back to you. Hey, you boys want some lunch? How about a drink? We'll take a rain check on that. Come on, Oltais Cole, otettu we're leaving. makkaraperunat, kun sulla tarjolla. We have to cut that dope. It looks bad with people dying. We have to get the rest of it. There's no way of watering down the stuff in those little packages. You have to put the squeeze on those guys and get the rest of it. They don't seem the type to frighten that easy. We'll see. Nyt me tiedämme jotain, mutta Cole ei tiedä. Onpa jännä tilanne. Rat Stoker has gone public about Brenda. Who is Brenda? Me tultiin ihan pyytämättä tänne Hollywood-poliisia sanoa. Everyone knows it? Of course everyone knows. Brenda pays her way. Are we cops or a collection agency? Whores have been around since the Bible. Our job is to keep it off the street so Joe Citizen and his wife can stroll around unmolested. Then we should change the law. Are you out of your mind? Every politician in America is against prostitution, except when they're using them. So where does Stoker come in? He objects to the LAPD and the administration taking its cut. Is everyone in on this? Yeah, and that's the problem. From a little acorn does a large tree grow. He could bring the whole thing crashing down on us. Korruptio runs rampant. Aren't you supposed to be working Me Sir, do you ollaan. know which robbery detectives are working the Army surplus theft from the Coolidge? Caldwell and McManus. I saw Caldwell in the squad room not long ago if you want to speak to him. Thank you, sir. Mä juttan. This way. Caldwellia sitten. I got this gadget whiz guy putting recording devices in the place. Hyvä homma. Hei, Karrus. You got a minute? Sure, Cole, anytime. You've been working the docks robbery on the SS Coolidge? Ootko kalibroinut vähän aseita? So how do you see it? Normandy-aseita. Either the guys working the wharves or some of the guys on the ship. What else was taken apart from the morphine? Case of BARs, case of Thompsons, crate of Valor smokes. Homicide just recovered 3 BARs and a mountain of cigarettes at a shooting at the 111 Club. No kidding. I better get over there. Do you have a copy of the manifest? Yeah. Here it is. Onhan sillä hieno So, pehmeä how do ääni we tuolla connect meidän. the docks robbery to the mess at the 111 Club? Miksi Jack Kelso on täällä? Sehän on tuttu mies. I want to put him down in one round. You think the Vice boys get any on the side? I want to make homicide. You know you made it if you can get that desk. I say we bust in there and Here's find our the backroom goddamn arsenal evidence. from the 111 Club. Valor, This is the sigarettikartonssit, crate we recovered. Park. morphine. 500,000 cigarettes loose on the streets of LA.
Se on kyllä aika paljon se. Täällä on joku Thompsonikin, mutta... Enough to arm 3 companies. Some of these guys are from my old unit. They must have finally shipped home. Kelso, Sheldon. McGoldrick. McGoldrick was on the boat? Sure, we checked him out. McGoldrick bought the 111 Club, Harry. His brains are all over the bar. Looks like whoever stole the dope is getting muscled. By whom? Dragner or Cohen. They control the hop. Oh. Niin kyllähän se Coheni tiesi jotain, mitä ei kertonut. No mitä meidän pitäisi tehdä? Lähtäkää joku saatana armeija sen. Hei hyvät pojat. Push shooting. No ehkä mekin voidaan päästään käyttää vähän tätä automatic weaponsia sitten, että... Se saat kyllä Roy ajaa, niin minä huolan aseita sillä väliin. Rasvaan piippuja ja lataan panoksia vyöhön ja sen semmoista. Ala tulla nyt! Siellä kuulee hirveä sota käynnissä. Sinä siellä vaan vedät handuun jossain nurkan takana. All units, officers need help at 1384 North Bronson. 1384 North Bronson, shots fired. Any units to handle identified. Code 3. Kyllä tuli actionia tähänkin. Tähänkin keissiin. Kyllä Vice-keississä vaan actionia piis. Aha. Kään täällä kunnon BAR:llä ammutaan. Te saatte kyllä pääsette hengestään sillä lailla. Mikä ex-marin täällä jätkä on? Ai jaa. Minä yritin tohon mennä tohon piiloon. Joudutaanko tää leikkaa samalla tavalla kuin se joudutaan näköjään. Samalla tavalla leikkaa kuin se. Oliko se eka Vice-keissi, missä oli kova meininki? Noniin. Odotellaan, että se lataa. Sitten lienee meidän paras aika juosta. Se ei pysty enää meiltä onneksi ampumaan. Kai tää nyt joku lätteri on. Onhan tää. You're covered, Phelps. Let's go! Tänään voi vielä ryssiäkin tässä, että ampuu huonosti tai ei osu tai muuten kuolee. Tähän sitten joutuu uudelleen vielä. Se joutuu sitten korjaamaan leikkauspöydällä. Jaha. He's gone. He's gone, goddammit. Nice. I was faster than you. Now you are dead. As a motherfucker you. Aika moni crimesi. Mä en ymmärrä minkä takia sitä pussia ampuu. Ketä niin mielenkiintoista siellä sitten oli, mutta menee tiedä. Let's inspect the body. Siellä oli lippaita ainakin tarpeeksi mukana. Tämä on jo tyhjä. Kyllähän taas tietty loppunut siinä vaiheessa viimeistään, kun sen kaikki lippaat olisi tyhjentynyt, että... It's one of the BARs. Oikeassa BAR:ssä ei oo kyllä noin selviä tekstiä tuossa ylhäällä, se on tarttuu vähän tehdä silleen niinku... Ei jotta tyhmempikin tajuaisi. Päättäväinen ilme kasvoillaan hän päätti elämänsä kyllä tällä planeetalla, että jos nyt ei mitään muuta, niin...
Mä aina muuten sanon, että jos nyt ei mitään muuta, pitäisiköhän koittaa keksiä joku muu juttu siihen. Aina höpisen näitä samoja höpinöitä. Phone number and restaurant table. Mokampo Table 3, eikö se Kouheni just ollut siellä? Justhan me tultiin sieltä. Vähän liian helppo. He's one of the guys from the ship? His name was on the manifest. Looks like McGoldrick wasn't the only one to get a message. Eiköhän jututeta. Mikähän on miehiä? Hey, Lieutenant. He's just a plain detective now, Chico. Who's the jughead? This is my partner, Roy Earl. We just want to find out what happened. What happened is that someone took a shot at my bus. And then cops turned up and started treating me like I'm some sort of Pachuco punk. Huh. My people have been in California for over 300 years. Very fucking admirable, Felix. You hear anything about the big heist on the Coolidge? Yeah, I heard about it. So what happened? Not much. The cops came and interviewed me and all the other guys on the ship. No, mitä siitä jäi käteen? I was down at the 111 Club this morning, waiting for the medical examiner to scrape Eddie McGoldrick's brains off the bar. You want to tell me anything about that? I heard that Eddie came into some money. Too bad he didn't keep a low profile. It was a tough break to get through Okinawa and then have to buy it back home. Who's shooting at you, Felix? How the fuck do I know? Yes, you do. Kai sä tiedät? The dead guy on the roof works for Mickey Cohen. Why would Cohen want you dead? Man, I don't know anything about Mickey Cohen or any of those gangsters. Kun Sniperin pocketbookissa oli tämmönen, sun nimi mainittiin Your siellä. name was in the sniper's notebook. Level with me, Felix. Cohen thinks because we were on the boat, we have the morphine. Courtney's meeting those guys to sort it out. Kuka Courtney? Courtney Sheldon? Yeah. You remember Sheldon, don't you, Cole? Muistamme kyllä, kiitos. You heard that Jack is in LA? I saw his name on the manifest. He's been here a couple of months. Sure glad to see you got over your wound, Lieutenant. I mean, Detective. Heh. Pretty cool customer. He's been under fire before. You buying his story? Not for a minute. He's been under fire before. Niin varmaan on ollut, se on ihan totta. Ei me voidaan soittaa jollekin. Mitäs jätkät tietää muuten? Oho, anteeksi. Go to work. Täällä tämä vedetään röökiä. Better go find out what happened here. Niinpä. All clear, detective. Go to work. You better go find out what happened here. Näyttäkö nää helvetin tylsiä? Soitetaan jonnekin. En tiedä vielä minne, mutta jonnekin soitetaan. Noin. Phelps, badge 1247. How can I help, Detective? I need an address on a Jack Kelso. Just a second. Jack Kelso. Apartment 4, 1408 North El Centro Avenue, Hollywood. Hän on ollut puhua tuon päällä. Niin Jack Kelso, niille, jotka eivät tiedä tai eivät ole niitä tiukasti seuranneet, niin oli tämän Cole Phelpsin kanssa siellä jossain Okinawalla taistelemassa sodan aikana. Ja hän on muutamassa kutskinassa jo aikaisemmin näkynytkin, että semmonen on tämä Jack Kelson tarina. Ja eivät tulleet Cole Phelpsin kanssa oikein mitenkään toimeen, että eivät ole mitään suurimpia ystäviä. You know the way. You can drive. Fine. Where are we headed? Näin jututtaan Kelso. Eihän se Kelso jotain osaa sanoa. How well did you know the owner? McGoldrick? Well enough. He was in my unit. That's some cruel irony. You survive the war, then get blown to pieces back home. It happens more than you'd think. Young guys trying to adjust to normal life, getting mixed up in the wrong crowds. The kid had just bought a nightclub. I'd say he got mixed up in the right crowds. Until someone filled him full of holes. You don't come into that kind of money that quickly without pissing a few people off.
Hello, Jack. This is Detective Roy Earl. Hello, Cole. We would like a word. Would you like to come inside? Actually, we'd prefer if you'd come downtown with us. Do you mind? Do I have any choice? No. You don't. Are you going to tell me what this is all No, about? ei kyllä It would kerrota. be better for all of us if we discussed it at the station. Bad move, Cole. Ihan kun sitä kiinnostaa. How have you been, Jack? Cut the crap. You pick me up in front of my apartment like a common criminal and then expect small talk? Fuck you. Jack on aivan tulistunut ja pahalla tuulla. Lyön Jack Kelsolle rautaa ranteisiin ja lyödään vielä putkaan. Kuulepas Jack Kelso, mitäpä tietää Army Surplus Morphinestä? That has nothing to do with me. I'm sure it would be gripping to hear more of your life story, boys, but the truth is, I don't give a fuck. You were on the boat, Kelso. What happened? Do you really think a bunch of Marines could muscle in on the dope rackets in this town? Between the Vice Squad and the mob, I hear it's pretty sewn up. You better watch your mouth. Oh. Did you know that Eddie McGoldrick recently came into money and bought a nightclub? No, I didn't know that. Ai niin. And you didn't know that some mobsters blew his brains out last night? No, I didn't. Ai niin. Olitkohan sinä hyviä ystäviä tämän kanssa? VARs went missing? No, I didn't. I saw Felix Alvaro today. Good. How was he? A little pale. One of Mickey Cohen's goons had emptied about 60 BAR rounds into the bus he was driving. A public bus, in the middle of Hollywood. Are you going to tell me what's going on? Or do more innocent people have to die? Jos se tiedä, niin se tiedä. Yeah, and what's in it for you, Cole? Newspapers? More glory? Another promotion? Another medal at the expense of men who fought for their country? Count me out. What do you know about the Army surplus robbery from the Coolidge, Jack? What I know is that on 3 separate occasions you would have been dead if it weren't for me. I don't know anything about the robbery. People are dying because morphine intended to help servicemen is being used on the street. Now we have guys from our old unit being killed by mobsters. We can put 2 and 2 together, Jack. Gratitude isn't a concept that has much effect on you, is it, Cole? Answer the question, Jack. Let's get this over with. I was interviewed when the robbery took place. I don't have anything further to add. Jack. Tästä miehestä ei saatu mitään irti. Bullshit, Cole. Did you seriously believe that dragging me down here would get me to give up my own guys? You call yourself a Marine? Trying to make a name for yourself with this shitheel? Look at this chump with his $200 suit and $2,000 car. The tough guy act is really impressive. I like you, Jack. I'd like to make you for this. I really would. I'm going to be working on it and keeping an eye on you. You can go now. Shooting, Robert Steiner, 6780 West Sunset Boulevard. The victim is a Chris Majowski. Another name from the manifest? No luultavasti. No varmaan jotain BAR siellä taas käytetty. How many more friends of yours are gonna get plugged today? Kaikki ex-marinit niin löytyy kuullena. Talk about tension. That was like being trapped in an elevator with a married couple who can't decide whether they love each other or hate each other. We go back a long way. You went too easy on him. Next time, you leave it to me. I know how to handle that smug son of a bitch. You don't. Jack will never give up his own men. Jack on liian kova pala purtavaksi. They just walked up and shot the man. Jaha, siellähän ne menee. Who are them officers? They went that way. Kiitos. Go on, get after näin him. ne heidät kyllä. Jack was a company sergeant. He would never get involved in something like this. We brace him and drag him downtown. Won't work. He's a tough customer. It's no good. We need to get closer. I'm working on it. Hit him. Clear this asshole off the road. I'll try for the tires. Keep your foot down.
Kuule, tupla vei on pohjassa koko ajan. Tää sun paska auto, se ei vaan kulje kovempaa. No nyt saatiin iskua, mutta... Hit him, Cole. Spin him out. Ei ollut helppoa saada sitäkään läpi mennä. Mikähän pölykapseli siinä lensi. Minnekä Closet Streetille tässä jo mennään. Ne lähti jonnekin tänne. Täällä on taas niin hirveet tykit vastassa, että ei niinku... Ei pysty ymmärtämään. Show me your face, you son of a bitch. Rillä lailla. Taas päästään ihan tämmösiä varmaan vieläkin lämpimänä olevia ruumiita vähän tonkimaan, että... Ja näitä samoja rynkkyjä täältä nyt vaan löytyy. Vaan taskut lähinnä kiinnostaa, tuskin ne nyt mitään muuta. Jaha. Cohen is meeting with Sheldon tonight. Sheldon, mit finish dark hair. Ollako tietuilla sen muka löytyy? Minä sanoisin, että looks like an idiot. Sen minä olisin laittanut. Se on vähän semmonen omituisen näköinen tyyppi. Jaha. Mistä te ootte tämmösen saanut? An LAPD file. We have a traitor in our midst. All of the names on the list have a hit team assigned to them. We need to get to those guys fast, otherwise there'll be no case. Kyllä. Hei, täällä on... Voidaan katsoa vähän mitä rosvot on tehnyt sillä väliin. Anteeksi, mä en halunnut keskeyttää mitä se nyt. We can't allow that strumpet Brenda Allen to bring down the whole administration. We've got to put a lid on the press. Can't someone talk to Harry over at the Times? It's too late. The Times would look ridiculous if we dropped the story now. Who is this Stoker? Stoker's a lily-white. Nothing that will fix this in the short term. My law and order credentials are disappearing as we speak. Can we get Brenda to leave town? Yes, we can, but she won't go quietly. Brenda has extensive records. Can she at least lay low? That's already been taken care of. Mayor? District Attorney? Who is this guy? And what does he want, Horrell? The name's Roy Earl, detective, administrative vice. Aren't you one of the clowns that got us into this mess? Oh, I think that the orders regarding Brenda come down, not up, Mayor. Roy Earl on täällä. It's a human interest story. It involves a certain LAPD cop, a hero from the war, who has let his beautiful wife and kids down, who has betrayed America for a German junkie whore, who has abandoned his pledge to the LAPD and his commitment to the public. We all serve. Could be all over the papers by tomorrow, and you would be off the hook. So what do you want in return, Roy? Fingering a fellow officer. Varmaan vitusti rahaa vähän veikkasin. Roy Earle on semmonen, kiitos kun seisot siinä, on vitun hieno homma, niin Roy Earle on vähän semmonen ukko, että se on vähän niinku joku harakka, että kaikki mikä kiiltää niin kiinnostaa. Lähdetään sitten pois. Meidän pitää rooli pelata sitä, että emme tiedä, että Roy Earle on sell us out, niin sanotusti, niin tuota... You're behind the wheel. All right, where to? Näkemään postissa seuraavaksi. Tää hakee semmonen paketti. Paketillinen paskaa sieltä. Taking out all the guys from the ship. Why? How does that get them the dope? They obviously don't know who has the morphine, and they're waiting for someone to crack. Tää ampuu kaikki pois, niin sitten ei tarvi miettiä, että se jatkaa se leviämistä se dope. Ja täälläkin on shootout totta kai.
täällä rohkeasti vaan tuolle ampumassa. Jaha, sinne kaatuu joku poliisimies. Tuokin kaatuu varmaan nyt. No se kuolee, jos tää kuskenen loppuun. Taas joku torrakka täältä, niin saadaan vähän vaihtelua. Oh yeah. Sitten mennään jo asshole. No ensimmäinen valmiina ruumishuoneelle. Show me your fucking ugly face, you asshole. Kill a cop, and it's the electric chair. Sillä lailla. Ei ollut kyllä kauhean vaikea. Tämähän on hengissä vene. Tell Courtney. Bad luck. It was worth a try. Haluan nähdä, kun se kuolee pois edessä. Siihen se kuolee. God. Lenny Fingerstein. Really did it. Wonder whether it was worth it. Most people never get the chance to be rich. Wouldn't you risk it? Tässä vaan ammuskellaan former marineja, että tässä taas omat ampuu omia. Uskomaton meininki on. Täälläkö oli toinen ruumis? No missä se on? Täällä on semmosia veriä. Täällähän se makkaa. Tuskin siinä kädessä on mitään. Come on, päästä irti siitä. Tutkitaan taskut. Meeting with Cohen and Sheldon. Nothing. No, se on nyt kuollut tuokin mies. Juski, Beckett, Goldrick, Driscoll, these are good guys. Now they're dead. Now they're all dead. Not everyone has your unwavering restraint in the face of temptation, Cole. Se on just näin. Menee kuule iltavuoroksi taas tämäkin homma, mutta nyt meidän pitäisi varmaan mennä sen seuraavaan lokaatioon, joka oli tämä Do we know where we're going? Grauman's Chinese Theater. Beautiful day. Hope we have no trouble. You are listening to... This isn't looking good. I feel like the fat kid at the back of a race. You sure it's Cohen making the hits? All fingers point his way. Your buddies are in way over their heads. Being a Marine doesn't mean shit out here. No ei nää olevan mitään merkitystä, kun ruumiina löytyvät kaikki. Kuinkahan monta ukkoa täällä pitää ampua? Mikä ihme pandanat niillä on naamoilla? Tuohan on kuin jostain villilänne elokuvasta. Steer him off the tar. Hattus lens. I can't take the shot from here, Cole. Hit it. Clear this asshole off the road. Se oli kyllä niin hyvä dotke, että siinä minua vietiin kyllä aivan 100-0, ei maha minkään.
Ala ampumaan jo. Hit him, Cole. Spin him out. Let's see how fast he runs on bare rims. Come on, come on. Your aiming is shit. Juora lausi Getting suut. close and steer him off the tar. Sillä lailla. LAPD, put your hands in the air. Noin se päättyi se juoksu, kun ne ammuttiin vaan siihen kuoliaaksi. Karrut herssi sai taas kotiin vietävää, kun siinä mielessä kovat paikat, että mehän ollaan oikeastaan tapettu kaikki ne nyt kuusi tyyppiä on tässä nyt viimeisen 5 minuutin aikana meidän toimesta tapettu, että aika kovaa poliisitoimintaa, että metodit on kyllä kovat, että Fine. Where are we headed? tulee niitä näkyviä tuloksia. Mennään nyt sitten sinne meeting placeen, missä oli se Sheldoni ja Coheni ja kaverit. Kukahan monta ukkoa täällä pitää ampua? Lähti kartuun. Näkin vaan poliiseja koittaa ampua. Jälleen ei ehkä se kaikesta fiksuin juttu mitä tehdään, mutta On the roof, Cole, nail him! hän on kuollut, nää ammuin sitä päähän. Keep moving, I'll cover you! Tulee teitä katolta vai mistä teitä oikein tulee? Find some cover. Tuo oli kuollut, josta se hyppäsi pois tuolta, jossa se kaatui. Voisi tässä jotain tämmösiä aseita, joita voi pikupittaa. Stoinks? Give me some goddamn cover! Ne saat siihen. They're making a run for it after them! Can't hit him. Sillä. Off the guns! I'm wide open here! Mene suojaan, saatana idiootti. Menekä huuessiin. I'm gonna put out an APB on every one of the sons of bitches on that list. APL to car 11K. Car 11 King, come in. Car 11 King. 11K, go to Hollywood Station. Hey, Courtney Sheldon is at Hollywood Station requesting an interview with Detective Cole Phelps. Well, I'll be damned. That's not correct protocol, 11K. I'll take that as a roger. Car 11 King en route. Tämä keissi kyllä Where are we going? lämpiää ja kylmenee ja kaikkea tapahtuu. Ihan hirveä shootoutti ensin. Taas varmaan 12 ukkoa on nyt Los Angelesissa kuolleita pelkästään meidän toiminnan takia. Ja nyt Sheldon, tämä yksi luimu, niin sitten haluaa vielä interviewin tehdä, niin nää tässä hikeä saa pyyhkiä taas. Jaha. Roy, in my office if you... Tämäkin jätkä taas. I'm working a major case. I'm that close, Cap. It's gonna have to wait. Let Phelps do the interrogation. But Cap... No buts. This is more important. Enköhän me nyt se saada hoidettua. Yeah, the bum took a swipe at me. Put him down with my sap. Täällähän ne seistäs tondaa. Terve. Sheldon, is this your attorney? No, detective. This is Dr. Harlan Fontaine. He came down here to help me out. How do you do, sir? You stole the morphine from the Coolidge. You can't prove that. Let's see if I can try. And what is your relationship to Sheldon, sir? Tutor, mentor.
Mr. Sheldon is a medical student of mine. He has a very bright future. Oh, that's nice to know. Too bad all of your war buddies won't get to see your graduation. Because they are fucking I would have dead. asked Beckett or Majewski or Driscoll about their involvement, but that's difficult, considering they're all dead. It leaves you, Sheldon. You can't blame their deaths on me, Phelps. No kylläpä voidaan. The other guys aren't smart enough to attempt something like this. You either give it up, or I go after Jack for it. And how do you prove that, Cole? No kuule, kun täällä on kaikkea löytynyt tämmöistä tavaraa. Kuten tämä. We know about your showdown with Cohen. We found notes on your guys. Cohen is hitting our old unit. He believes we have the morphine. I told him that we don't have it. And that's the truth. You did have it. I believe Mr. Sheldon. I think he's telling the truth, detective. Phelpsihän sitä ei tiedä, mutta näin on tuolla tohtorilla nykyään. You were on the ship, Sheldon. Yes, that's correct. So you had opportunity. But it doesn't mean that I was involved. No kun se So sanoi you se... don't mind that the mob executed McGoldrick, Driscoll, and Beckett to get to you? I don't know why you're trying to pin this on me. Where's your proof? No kuule, kun se Becketti viimeisenä sanoina... Cole Phelpsillä ei ollut mikään kiire koittaa vaikka tyrehdyttää mitään haavoja tai muita, mutta Becketti sanoi tämmöisen. Bad luck. It was worth a try. I feel bad about Beckett, Phelps. He was a hard charger. Those guys deserve more. I don't blame them for taking their shot. Have you finished, detective? No kyllä vain. I'm just getting started. You have an answer for everything, Courtney. Let's hope Jack does, because now I'm going after him. Is there anyone you're not prepared to sacrifice? Jack is not in this. He's a good guy. You were Jack, Courtney. I don't care who goes to jail. I just want the morphine off the street. What are you offering, Cole? Don't be ridiculous, son. This man is gambling. He's a gambling man. Doctor, good to see you. I'm conducting an investigation. Upstairs in my office now. This man is about to confess. As of now, you're suspended from duty, pending a fitness review. What are you talking about? You heard the man, Phelps. Upstairs and face the music like the hero you were. Ai niin. Tää oli liian higher up tämä tohtori. Niin. You certainly had us fooled, Detective. Phelps, you're one of my favorite sons. You've broken this old man's heart. Sir, what is going on? You're suspended, Phelps. Hand over your badge and gun. Don't keep him waiting. What is going on here? Your wife's attorney has pictures of you and the German. Compromising pictures, lad. She's pressing charges. You'll be formally charged with adultery. Vähän sanoin. A criminal cannot serve as an LAPD officer, as I'm sure you're aware. I don't understand. How could you do it? Haureutta kävi harrastamassa. Wife, your children, consorting with the enemy and a dope fiend at that. You're lucky the war is over. You'd be taken out and shot. The department doesn't need this kind of publicity, Phelps. Hand over the gun, keep your head down until your board hearing. I forbid you to make any comments to the press. Se on kai sinun päätettävissä. What the hell were you thinking? No sillä meinas säkit räjähtää, niin pitihän se nyt jonnekin mennä. Se Elsa sattui arvahtamaan, niin sinne mennä hieman haureutta harrastamaan. Take your fucking stuff, you cheating bastard. You son of a bitch. Marie, listen, Marie, I need to explain. Please leave. You're upsetting the girls. Let me see them, Marie. They're my daughters. Fuck off. Go to her, Cole. You have done enough damage here. Do you want me to call the police? For God's sake, Marie. Can't we at least talk? What is there to talk about? Do you love her? Do you? What were you thinking? What about our children? Can you imagine what this has been like for them? Man. Go away, Cole. My father has hired an attorney and you will be hearing from him. Oi Cole Phelps, kun kaikki meni niin perseelle. What you've been going through.
reporters camped out on the front lawn all morning. I can't stand it, Cole. Sillä lailla. Aha. Ei sillä ole asetta, että se voisi uhkailla. No, mihinkäs Cole Phelps meet yöksi? Elsan luoksi. Pää laittaa tissien väliin, niin on taas parempi olo. Sehän kävi kivasti tämäkin homma. Mikä tuo oli? Ai. Hyvät katsojat, siinä oli Vice Deskin viimeinen keissi. Case closed. Mä en vieläkään tiedä minkä takia toi ratisee toi ääni tossa, mutta hyvä meininki. Pitää panna enteriä, tää varmaan kaatuu tai paska tähän ihan justiinsa, mutta kiitos kaikille seurasta ja ensi jaksossa nähdäänkin, että mitenkä Cole Phelpsin elämä tästä jatkuu. Nyt on demoted to arson desk, eli ollaan tuhopolttoja tutkimassa sitten seuraavana hommana, että niin se vaan urakehitys menee joskus perseilleen tässäkin maailmassa, mutta ei vähän mitään. Kiitoksia ja nähdään seuraavassa jaksossa. Hei hei!